Morjensta kaikille siellä ruudun toisella puolella ja tervetuloa Vaan MK-kanavalle. Tälle kanavalle tuotan pääosin omia tarinoita muodossa tai toisessa, enemmän tai vähemmän samankaltaisella tyylillä, kun tuotin videoita aikaisemmalla kanavallani MK Gamerillä sarjaan Creepypastaa suomeksi. Vaikka monet tuntevat minut siitä, että olen lukenut yli 100 creepypastaa YouTube-videoilla, omat tarinani eivät tule rajoittumaan pelkkään kauhuun. Saan inspiraatiota ja ideoita esimerkiksi unistani ja oudoista hahmoista, mitä olen niissä kohdannut, peleistä, mitä olen pelannut ja elokuvista, mitä olen katsonut, sekä vähän mistäkin, mikä herättää minussa vähän syvempiä ajatuksia. Itse asiassa, kun puhutaan tarinoista, niin sehän on loppujen lopuksi aika laaja käsite, eikö? On niin monta tapaa kertoa tarina kuitenkin. Sen takia tälle kanavalle ilmestyy varmaan myös vähän erilaisia, abstraktimpia videoita erilaisista aiheista, jotka mä haluan esittää omassa valossa. Niitä on oikeastaan aika vaikea kuvailla millään muulla tavalla näin etukäteen. Koska kanavan sisältö tulee pääosin koostumaan omista ideoista, joiden kehittämisessä menee aina se oma aikansa, tällä kanavalla ei tule olemaan minkäänlaista videoiden latausaikataulua. Video tulee silloin aina, kun sen aika on tulla, koska se on ainoa tapa, millä idea pääsee täysiin oikeuksiinsa. Plus mulla on muuta elämää. Aikanaan tulen myös tekemään muita somekanavia, joista voi jonkin verran seurata meininkiä silloin tällöin, ja nämä kanavat tulevat löytymään vähintään tämän kanavan bannerista, kuin myös aikanaan videoiden kuvauksesta. Sitten on mun pelikanavani, Make Gaming, joka löytyy myös tämän kanavan bannerin alapuolelta. Jos sulla on mulla jotain yksityistä asiaa, tämän kanavan tietoja kohdasta löytyy sähköpostiosoite, mihin yksityinen asia ensisijaisesti kannattaa lähettää. Joten jos sä kiinnostuit ja haluat seurata tätä kanavaa syystä tai toisesta, suosittelen painamaan tilaa-nappia, ja jos teit niin, suosittelen painamaan myös tuota sen viereen ilmestynyttä lehmänkellon näköistä nappia, jotta saat kaikki ilmoitukset tältä kanavalta. Ihan vaan siis välttyäksesi siltä, että jokin mahdollisesti mielenkiintoinen katoaisi vahingossa YouTuben sotkuiseen bittiavaruuteen. Joten, jos syystä tai toisesta päätit sitten seurata tätä kanavaa, tervetuloa pääni sisälle.